No niin, se on kesä ja muurahaisia ja kärpäsiä ja cake kalk. 2019-2018 niillä nurkilla ruottalaiset päättivät perustaa Cake-nimisen yrityksen ja päättivät tehdä sitten näitä sähköenduroita. Se oli hieman nyt sitten KTM:n Freeride E:n jälkeen ja sillä hetkellä markkinoilla oli juuri tullut Surroni toisessa hintaluokassa ja Electric Motion oli sitten, joka oli tämmönen, tai joka on uranuurtaja. No, Kake meni konkkaan. Ja sitten amerikkalaiset taisi ostaa Kaken. Ja vielä sitä Kaken Ösaa ja mikä se toinen on, Makka Flexia ja Makkaa myydään. Mutta tämä kalk on nyt kalkkeutunut. Mutta seuraava tästä on Bukki, joka on sitten, onko se nyt 16 kilowatin vehje. Tämä on 10 kilowatin vehje, mutta minäpä otin selvää. Siellä on tismalleen sama moottori täällä kun on Electric Motionissa ja sama kontrolleri. Moottori yksistään on pitkälle 1 tonnia, kontrolleri on 1 tonnia. Ööllissit maksaisi erikseen 4 tonnia, jos ne ostais. Ja siinä on ehkä syy, minkä takia Kake sitten kyykkäsi, nimittäin se oli vaan valtavan kallis pyörä. Nyt niitä saa järkevää hintaa markkinoilla. Amerikassa myyvät uutta sitä, jossa ei ole öölinssejä, niin $3,500 saa semmosia muutama kilometriä ajettuja. Eli paljon saa pyörää siihen rahaa. No, mä otin tietokoneella yhteyden tuohon kontrolleriin. Pikkasen aikaa kattelin niitä asetuksia, nostin faceampejä, nostin pikkasen kilowatteja, että nyt täällä on mulla 3 mäppiä. 4 kilowattia, 8 kilowattia ja 13 kilowattia. Pyörä painaa 75 kiloa. Täällä on high speed ja low speed kompressio. On ylä- ja alakammio, minne laitetaan iskaripumpulla ilmaa. Siellä on Ölissin takaiskari, jossa on high speed ja low speed kompressio ja reboundi tietysti kaikkialla. Ihan äärimmäisen hyvin tehty pyörä. Niin, noi akselit on tosi järeetä kamaa. Siellä on Dotti 4 jarrut. Siellä on ne on SX65 palat, mitkä sinne menee. Ei ole pyörästä hirveästi pahaa sanottavaa nyt kun mä sain sen säätöihin. Mä muutaman viikon räpläsin sitä tallilla ja säätelin kontrolleria. Nyt alkuvääntö on hieno laskennallisesti takapyörällä noin 400 newtonia vääntöä. Ja mä oon nyt ajellut kivikkojuurakossa ja tää on ensimmäinen kerta kun tulin tänne testiradalle. Ja nyt lähdetään ihan kokeilemaan ja saatte nähdä ja kuulla, että miltä se sitten tuntuukaan. Laitetaan potta päähän ja Kake päälle ja mennään tyrkkäseen. Mulla on siis vasta tämmönen utuinen tuntu, että tämä saattaa olla oikeinkin hyvä. Se oli hyvä tuolla kivikossakin. Ajoin 45 minuuttia, 50 minuuttia ja akkua meni 61 pinnaa. Niin se ei ole paha. Se ei ole paha. Tää on yllättävän matalalla jännitteellä toimiva vehje. Akku on 51,8 volttia, 50 amperituntia, 2,6 kilowattia. Ja tosta laitetaan starttia. Mäppi 2 ensin ja breikki 2 ja lähdetään kokki kattoon ja katsotaan, ettei tässä ole tuulen kahvia hirveästi.
Heti pannaan muuten kompressio vähän lisää. Tää ei oo ihan meikäläisen painoselle välttämättä paras. Tuolta lisää ja high speedit tappii. Ruuvit kiinni ja sitten mennään. Vielä mennään 8 kilowatilla. Pohjaa aika herkästi. Mutta väännöllä mennään, sitä on kiva. Märkääkin on jonkun verran. Istuvakorkeus on 910 milliä, joka on niinku, se on ihan muuta kuin noin lypsyjakkarat. Kunnon pattia kyllä on. Unohdin laittaa Sports Trackerin päälle. Eka kiekko vedetään 8 kilowatilla ja tutkitaan, että onko reitillä tämmösiä tuulenkaatoja hirveästi. No. Vääntöjä on. Ja taas on kaatoja. On toista kuin Surronilla. Nyt jaksaa. Mikäs siinä kun istuu vaan kyydissä vai mitä? Joo. Sitten enemmän jää. No niin. Sitten meni. Deep sand. Oi. Joo, iskari pohjaa herkä. Siinä oli eka kiekka. Sitten mennään hard enduro pätkälle. Pulssi 177. Ei tuu missään muualla urheiltua näin kovaa ilman että se yhtään häiritsee tai haittaa. Olen tämän sanonut monta kertaa, mutta on tää semmonen harrastus, että vertaa vaikka juoksumattoon, niin vedäpä juoksumatossa maksimisykkeillä. Niin kyllä on kiva kaukana. On täällä tuulenkaatteja. Ei oo. Pito on mahtava. Pito on mahtava ja vääntö on mahtava. Sitten mennään. Ihmetellään tää. On vähän varauspuita. Se tuolta poikkitaiteellisella muuten slaidaa rengas. Penkki on just oikealla korkeudella, että pääsee vermissä jakkaralle. Kohta tulee sitten haastepätkä. Täällä on mäki, jonka nousu on aina oma haasteensa. Ei oo puita edessä. Siitä sitten. Niin kevyesti. Ei päässyt kulpiksilla, eikä päässyt Surronilla tosta kovin iisisti.
kun ei oo reitti oikein siellä. Mutta voidaan mennä hard enduroon. Noniin. Se oli vaan mun taidottomuutta se. Mites toi alaspäin meno? Easy peasy. Wow, tää on ku kilipukki. On kyllä helppoa. Praise the Lord. Mies on vesi- ja ilmajäähdytteinen hybridi. Mopo on ilmajäähdytteinen. Pulssit käynyt 181. Se on ehkä just niin paljon kuin tämmöisestä harmaa parasta irtoa. Noin, tosta näkyy, siellä on 80-piikkinen takaratas ja 10-piikkinen eturadas. Ne mä oon vaihtanut sinne. Se on 72 se mikä tulee katumallissa ja 12 edessä. Täysin eri vehje. Jos sulla on Surroni tai joku muukin, niin suosittelin vaihda pienemmät välit. Kestää akku jopa pitempään, kun moottori on pienemmällä rasituksella. Ainoastaan jos ajat niin kuin matkaa ja korkeammalla nopeudella, niin sitten. Tarvii kun 30 sekkaa taukoa, niin...
Onhan se kukaan hieno harrastus. Eikä häiritse ketään. Ei edes lintuja. Pitää pienen sähkömoottorin ja ketjujen äänen. Laitoin sinne 13 000 wattia tuohon korkeampaan karttaan. Sitä ei edes tarvi muuta kuin pehmeässä hiekassa, että 8 kilowattia riittää polulla mainiosti. Koska siellä on kuitenkin 480 phase ampia, niin kuin mitä se hetkittäin antaa. Eli sinne 400 newtonin takapyöräväännölle 75 kilon vehkeessä se on aivan kohtuullisen reipas määrä sen tuntee. Huomion arvoista. Hän kulkee hienosti ja mitä enemmän on kiekkaa, niin hän vaan kulkee lisää. Alhaalla on vääntöä, se tulee kaikki tasaisesti ja hienosti. Kiipee kuin kilipukki. Tosi hyvä pito renkaalla ja vääntö yhdessä, niin ei mun laitteista siis surroni eikä edes mun testaamistani Talarialla ei ole päässyt yhtä hienosti ylös. Ei ole päässyt sillä Quilbixilla. Freeride E meni aika nätisti. Muutkin vehkeet on mennyt ihan hyvin, mutta tästä mulla on nyt semmonen, ehkä siinä on tässä omistamisen rakkautta, mutta kyllä meni vaan leikiten kaikki vaikeat paikat, niin siitä mä oon kyllä iloinen. Ja sitten tuolla kivikkojuurakossa niin toi 0 rpm:stä 2000 rpm:ään oleva vääntö, joka on täys se 400 newtonia takapyörällä, niin se on oikeastaan se koko kierrosalue, mitä käytetään siellä mettässä. Ei siellä 3-40 alueempaa voi mennä missään siellä kivikossa. Että ei hyydy, ei tarvi kytkintä, on hyvät jarrut ja hyvät renkaat ja teoriassa hyvät iskarit, mutta löysät jouset, se on eri asia. Kake kaatui omaan mahdottomuuteensa, mutta Kake jatkaa jossain määrin. Amerikasta ne taisi ostaa se kaikki varaston ja muut. Mutta siinä on menty laatu ja designi edellä ja sit siitä on tullut sen hintainen, että harvalla oli varaa siihen. Vasikaissa piskuisessa Suomen maassa. Ruotsissa nyt vielä jollakin. Olihan se semmonen ja on edelleen semmonen tietyissä piirissä semmonen kulttivehje. Mutta jos multa kysytään, niin rumahan toi on. Mutta mitä väliä? Se on sen verran hyvistä komponenteista tosiaan. Electric Motion Escape on tismalleen samalla moottorilla ja kontrollerilla ja samalla akujännitteellä. Ja siitähän mä lähdin sitten selvittämään ja samat komponentithan siellä on ja maksaa ihan törkeästi. Esimerkiksi toi Silixconin kontrollerit, niin se kykenee 25 kilowattiin asti antaa löylyä, jos vaan sitten akussa riittää löyly. Ja moottori kestää 90 volttiin asti. 72 se on varmaan optimaali, eli tähän saa helposti sen 16 kilowattia ja hillittömät väännöt. Vähän jäykempi jousi tonne taakse olisi hyvä, mutta tollakin pärjää, kun ei vedä niinku hirveästi vastapattiin. Missä se oli se nousumäki? Pitäisihän se nyt siitä nousta. Törtehot ja sitten vaan meno. Oi väljet, kattokaa. Tosta se tuli, niin kuin mä sanoin, se on niinku kilipukki. Se vaan tulee. Oi väljet. Tästä on muutama eri versio. Se on kalk-inkki, jossa on huonommat tolpat edessä ja takana.
ja oliko peräti linkuton jossain mallissa. Niitä saa, mä katsoin Amerikasta saa $3,500 niitä inkkejä. Sitten tätä Ooria, joka on niinku tää racing-malli, jossa on noin öljytsit ja muut, niin tää on vähän kalliimpi. Näitä ei ihan ilmatteeksi saavia, mutta ei hirveästi tarvii enempää pulittaa kuin Surronista, niin saa jo tommosen. Ja se on A1. A1 on niin kiva, saat kilvet ja saat vakuutusturvan, joka on Suomessa muuten liikennevakuutus ja moottoripyöräilijöille yksi varmaan maailman kattavimpia. Oh. Oli muuten niin lähellä, ettei lähtenyt kirjasta. Kokeillaan jämäakulla paljonko kulkee. Parhaimmillaan mä sain tää menee 9,3, mutta se on täydellä akulla. Se riittää. Toinen akku olisi vielä, mutta ukolla ei kestänyt kyllä akku. Noin. Mitä enemmän mä tuota kakkua maistelen, niin sitä enemmän se alkaa tuntuu hyvältä. Kun pohjaamisongelman eli takajousun saa vaihdettua, niin siinä on aika hyvä peli. Eikä lopu akku kesken yhteensä 5,2 kilowattituntia, kun on 2 akkua. Et varmasti kyllä riittää. Vaikka tämmöisillä
hiekkaisellakin, tuolla oli tosi pehmeätä hiekkaa, niin sittenkin 2 akulla pärjää, vaikka tästä nyt sitten kesän mittaan kunto taas kohenee. Niin. Siinä on tarpeeksi mopoa yhdelle miehelle. Se on riittävän kevyt. Pikkasen etupainoinen, niin kuin näistä kaikki on vähän. Se on semmonen kiusallinen juttu, että se vaatisi isomman eturenkaan. Sitten olisi hyvä kakku. Nyt se on semmonen tiedättekö semmoisen kakun, jossa on kermakakku? Ja sitten siinä on säästelty siitä kermasta. Kermakakusta ei säästellä kermasta. Sitä pitää olla muuallakin kuin siellä ulkoreunassa. Pitää olla siellä välissä. Sellainen on kermakakku. Tuli hyvä kakku.